Hienot on maisemat. Näin Koiviston kylässä on kuin täysi talvi. Mutta meillä on täällä vielä hyvät ladut. Tervetuloa laduille. Pikapikaa. Nyt ovat viimetteet ajat meneillään. Tämän jälkeen varmaan ei tule sitten takatalvea enää. Joo, mä lähden tästä kipsuttelen eteenpäin. Kyllä, ei siinä mitään. Koiviston kylä ja Sulkavuori, raportti päättyy tähän.